Ei mitään tässä. Itsekseni vaan tässä. Siis... Yleisurheilun viehätys perustuu tarkkaan mittaamiseen. Siinä on vastakkain ihminen ja fysiikan lait. Mutta ihmisen pitäisi olla mittayksiköidensä herra, mutta nyt mittayksiköt hallitsee ihmistä. Maailmassa on oikeastaan yksi ainoa pätevä mittayksikkö, ratakierros. Se on aina saman pituinen, mutta sillä on myös luonne. Se sisältää käsitteenä tuntemukset ja on siksi niin paljon parempi mittayksikkö kuin mikään muu. Maailmassa ei ole kahta samanlaista ratakierrosta. Jokainen kierros on oma persoona. No, siis maailmassa ei ole kahta samanlaista ratakierrosta. Jokainen kierros on oma persoonansa. Ratakierros kiusaa ja viekottelee. Joskus se jättää onnettoman kiertäjänsä yksin. Ja joskus se syleilee ja antaa loppusuoralle tuulen selkään. Tai sitten raiskaa vasta tuulella taittajansa. Jos joku luulee kontrolloivansa ratakierrosta, niin joku on väärässä. Ratakierroksella on valta ja sen kiertäjät on sen armopalojen. Tai siis ratakierroksella on valta ja sen kiertäjät ovat sen heittämien armopalojen varassa. Matka voi tiedemiehen näkökulmasta olla kilometri, mutta ei kai kukaan luule nyt matkaa yksiulotteiseksi taipaleeksi, joka on irti kulkemisen kokemuksesta. Matka on yhteydessä kulkijan vireeseen. Siis matka on yhtälö, jossa ynnätään kuljettu matka ja sen aiheuttamat tunteet. Vai onko kilometri syksyisellä teollisuusalueella sama kuin kilometri kesäisellä rantapulevardilla? Aika on suhteellista, mutta niin on myös matka. Keinotekoiset aikayksiköt muodostavat kahlitsevia rutiineja. Miksi sitoa itsensä tuntiin, minuuttiin, sekuntiin? Pitäisi luottaa omaan käsitykseen ratakierroksensa kestosta. Jonain päivänä ihminen käyttää ratakierroksensa enemmän kuin jonain toisena. Niin se on. Lopetan ajatusteni taltioimisen tähän ja painan päähäni tyynyyn. Tuntuu kuin olisin tahkopihkalla. Filosofi. Ei kun tässä. Mitä? Nukun nyt vaan.